Hienosti hyvä. Siitä niin semmoista. Noin. Joo. Väistätkö sä sitten? Siellä on toinenkin kaveri. Varovasti siellä on kuidut on. Kuidut on siinä. Noin. Nostetaan. Joo. Joo, sullekin herkku. Ja sulle herkku. Noin. Nyt on herkut annettu. Nyt olisi mun vuoro istua. Täältä tulee pylly. Pylly tulee. Väistättekö sinne? Noin. Härres. Härres. Riehumaakareita. Joo. Nyt olis kuvataan tässä näin. Siihen voi asettua tolleen nätisti. Joo. Nyt meillä on täällä tämmösiä vierailijoita. Tämmösiä karvasempia vierailijoita. Nelijalkaisia kamuja. Mut joo. Tervetuloa Rosmariinin neulenurkkaan. Tää on jakso 2. Ja tosiaan edellistä jaksoa kuvatessa. Edellistä jaksoa kuvatessa ei ollut tiedossa, että onko tulossa toinenkin jakso. Ja nyt tässä ollaan. Tässä on matkan varrella ollut teknisiä haasteita. Olin siis kuvaamassa tätä. Täällä on meihemi tulilla. Hei pojat, tutteko siihen? Hop, noin, joo, siihen, noin, joo. Joo. Hetki. Hei, rauhassa. Rauhassa. Täällä on herkkuja. Osaatko olla rauhassa? Mut niin, joo, tosiaan edellisellä kerralla, tai siis tässä on välissä oon koittanut kerran kuvata jaksoa, mutta siinä oli sen verran teknisiä vaikeuksia, että jakso jäi sitten edittiin, eikä päätynyt koskaan julkisuuteen, joten tää on sitten toinen jakso. Ja näköjään tähän mahtuu vaikka ja minkälaista meihemiä tähän jaksoon. Jo siihen niin rauhassa. Noin. Loppu. Joo, edellisessä jaksossa oli kommenteissa ja mainintana se, että ääni on hiukan hiljainen. Toivottavasti tällä kertaa ääni kuuluu, on riittävän kovalla. Ongelmat on toivottavasti ratkenneet. Mulla on siis eri kuvauskalusto nytten tässä käytössä ja täältä vyötteetkin lentelee koirien toimesta. Mutta joo, katsotaan täältä mitäs olin suunnitellut tähän jaksoon asioita. Joo. Jees. Tosiaan, tänään on tarkoituksena kuvata vähän valmiita töitä. Sitten on jotain hankintoja, lahjoja. Sitten keskeneräisiä ja sitten tuossa on vähän suunnitelmiakin. Tähän mahtuu aika laajasti kaikenlaista jännittäviä juttuja. Ja silleen teen muokkauksen tänne muistiinpanoihin heti tähän alkuun. Katsotaan mitä tästä tulee. Näköjään kynäkään toimi, mutta ehkä me muistetaan nostaa toi tonne loppuun. Yes. Tosiaan, jos lähdetään valmiista liikkeelle, nämä on täällä selkeästi ei missään järjestyksessä, niin hetki pieni. Kaivan täältä näitä valmistuneita ja näköjään olen unohtanut yhden valmistuneen matkasta. Et mitä tässä näin teen pienen lenkin tässä jossain välissä ja älkää huoliko, editoin kyllä pois sen sieltä. Mutta tosiaan, lähdetään ensimmäisestä valmistuneesta liikkeelle. Tässä on tosiaan viime jaksossa esitelty kehruu.
tämmönen ihana vihreä. Tää on Corriedaleä, Adelia Fibersin värjäämä, ja vyöte on sen verran kärsinyt, että väriä nyt ei tästä vyötteestä enää pysty lukemaan. Ja tosiaan tää on värttinällä kehrätty kokonaan sekä kerrattu. Kertaus on tehty ketjukertaamalla. Se on ehkä semmonen niinku oma semmonen, että yleensä päädyn siihen. Ja sitten kun tässä on tämmönen, tää väri on tämmönen niinku kokonaan vihreä, erilaisia vihreitä tossa tolleen niinku erilaisia vihreän sävyjä, niin ajattelin, että ne nousee sieltä kivemmin esiin, kun ketju kerrattu. Toki helppous on ollut yksi elementti myös, että se on helppo tapa kerrata, eikä jää sit niinku jämiä siitä. Jees, sellainen ensimmäinen valmistunut. Sitten toisena, tää on aika tämmönen surkeen pieni. Kyseessä on Suomi-villaa. Ja on tosiaan, mitenkä mä sanoisin, tää on siis yhdestä rukkikehruun niinku tavallaan semmonen pieni nöttönen jään yli, niin mulle saapui siis uusi rukki, minkä esittelee rukki, kun siis värttinä. Selkeästi taas kuulee, että ilta-aikaa muistikaan toimi. Niin sillä testaili erilaisia kuituja ja tosiaan tuli kerrattua sit semmonen jämä. Tää on vähän tämmönen pörheä ja siis silleen, että niinku pikkasen erityylistä lankaa tulee tehtyä tai niinku kehrään sillä, kun mitä sitten tolla niinku mikä roikkuu värttinä. Niin tosiaan sellainen, se on suomalaista villaa ja kertaaminen on tehty sillä, että otettu molemmista päistä ja kerrattu sitten semmonen niin kuin sille, että sulla on pallo, missä on niin keskeltä tulee ja sitten ulkoa ja sitten niin ne päät sitten niin kerrataan yhteen. Ja niin sillä tavalla on tästä tehty kaksisäikeinen semmonen pikkusöpöliini pörheä. Mutta jees, tässä välissä käyn noutamassa ton kolmannen valmistuneen työn. Jees. Ja sitten on takaisin. Katsotaan taas. Tää oli jo edellistä jaksoa kuvatessa kesken, mutta siinä kohtaa oli hiukan ehkä ufoutunut tai ei ollut sillä tavalla aktiivisesti työn alla, mutta sitten kun tässä on ollut näitä kovia pakkasia ja mun pipot on nähnyt hiukan kovia näiden koirien toimesta, niin sitten neuloin vauhdilla sen tossa ihan alkuvuodesta valmiiksi. Tää on tosiaan tämmönen tummansininen pippo, toivottavasti se näkyy siinä. Tummansininen pipo ja tää on neulottu semmosella ohjalla kuin Crystal Lattise ja lanka on Dererum Naturan se paksuin lanka. Nyt en muista, että mikä lanka ja milloin tai mikä langan nimi on ja sitten tietenkään muistanut tarkistaa asiaa. Mut jees, semmonen. Tää on tosiaan päässyt jo ihan käyttöön ja sen takia piti käydä nappaamassa tuolta eteisestä, että oli ehtinyt jo näkemään vähän käyttöön, niin en sit tietenkään muistanut napata sieltä mukaan, kun aloin kuvaamaan. Mut siis se, että ohje on tosiaan Ravelrystä ilmanen ohje. Jos muistan, niin laitan tohon alle
Ravelry-linkin, tai niin kun laitan tämän ohjeen nimen ja linkin Ravelryyn. Tosiaan, jos muistan. Ja sitten, niin, lanka oli aika raskas neuloa, sen takia se olikin jonkun aikaa vähän aikaa jäähyllä, tai niin kuin jonkun aikaa, siis syksyllä aloitettu kyllä, mutta sitten se, että kyllä se sieltä niin kuin nopeasti siitä huolimatta valmistui, sit kun tätä neulo, että ilman neulomistahan harvemmin valmistuu. Tarvii olla joku muu, joka sitten tekee niitä, neuloo niitä keskeeräisiä, ja jos ne yhtäkkiä alkaa valmistumaan. Yes. Siinä oli valmiit neuleet ja muut käsityöt. Sen lisäksi niin, sitten voidaan mennä hankintoihin, ja jos aloitetaan ei varsinaisesti hankinnalla, koska kyseessä on lahja. Ja Kiukkulinnun neulekanavalta, siellä on joku nöyhtä. Kiukkulinnun neulekanavalta Kiukkulintu, kukakohan muukaan, niin rakas ystävä kuuli, etten ollut saanut lankalahjoja, joten hän päätti lahjoa minua tästä alkuvuodesta. Ja siis tuli kyyneleet silmiin siinä kohtaa, kun kävin noutamassa. Odotin paria miniä ja pari satunnaista vyyhtiä tai kerää. Mut sieltä tuli yllätyspaketti Säijenvuulilta. Ja tosiaan näitä on tässä 2. Nämä on merinosokkia, Säijenvuulin merinosokkia. Ja näitä tosiaan on 100-grammanen, tämmönen ihana niin kuin kullankeltainen. Tän värin nimi on Old Gold. Gold. Niin kuin vanha kulta suomeksi. Lausuminen upeata ja sillain. Ja sit siinä tuli myös tämmönen mini, 20 gramman mini, aivan ihana, tämmönen niin kuin viininpunainen luumu. Jonnekin sinne menee tää väri. Aivan ihana, ja väri on Queen Gambit. Sellainen. Aika ihanat. Ja näillekin on sit jo suunnitelmia, mitä tuun kertomaan siellä jakson lopussa. Että pysykää mukana, niin pääsette kuulemaan, että mitä näistä, tai itse asiassa tästä on luvassa. Tälle ei ole vielä kohdetta, mutta eiköhän sillekin vielä keksitä. Jes, katsotaan saako mä tänne pyöräyteltyä nämä. Ja sitten värttinäasioihin ja kuituasioihin. Täällä on siis jo valmiiksi aloiteltu. Hankin siis itselleni uuden värttinän. On siis täysin värttinäkehrääjä ja siis pidän niin kuin kiinnostaa erilaiset värttinät ja miten se vaikuttaa siihen kehruutulokseen, niin päädyin tuossa hankkimaan tällaisen tuetun värttinän, mikä on siis vähän ehkä Suomessa harvinaisempi, siis kyllä. Siellä oli nöyhtä. Tässä tosiaan on jo niin kun työ tässä, mä esittelen kuidun tässä hetken päästä. On kuuluu myös hankintoihin, mutta tässä tosiaan siis tämmönen venäläistyylinen niin kun pisara-mallisella oleva tämmönen värttinä. Aika ihana. Toivottavasti sinne näkyy.
Ja sitten täällä lähtee kuidun vyöte matkaan. Ja tosiaan tämä, mitä esittelin, tää harmaa, on siis myös kehrätty tällä kyseisellä värttinällä. Ja on siis tässä nyt ehkä viikon verran ehtinyt tällä värttinällä kehräämään. Ja voin sanoa, että tykkään. Todella mielenkiintoista, hyvin erilaista. Tai niin kuin kehräysasento on hyvin erilainen, mitä niin kuin tommosella roikkuvalla värttinällä. Että kun tässä tavallaan sä pidät koko ajan niin kuin tästä värttinästä kiinni ja sit sulla on kuitu toisessa kädessä, niin se tyyli on hyvin erilainen. Vaikka siis kyllä roikkuvalla pystyy, mutta sillä ehkä niinku tulee niinku luonnollisesti vähän erilainen niinku kehräystyyli. Mut jes. Sen verran siitä. Ja tosiaan tähän samaan kuuluu myös alusta. Tai siis hankin samalla myös alustan, minkä päällä värttinä sitten pyörii tuolla noin. Näin. Jes. Siinä on siitä. Ja sit voisin kertoa tästä kuidusta, mikä mulla tässä on tällä värttinällä. Ja tää on tosiaan Merino Tencel sekoitetta ja 50-50. Oon tän hankkinut toiselta kehräjältä, neulojalta. Ja tää on siis Shadawin Fiber Arts, ton näköinen. Ja tää on tosiaan Loki Brite on tän nimi. Jees. Ja siis etsyn kautta, niin kun, mutta en osaa siis sanoa, että minkä ikäistä tää kuitu on ja kuinka kauan tää on ollut, mutta otetaan täältä, napataan täältä tää itse kuitu esittelyyn. Jees, tosiaan tää on tämmönen niin kun, tässä on ihana kiilto ja sit se on se, että toi niin kun, tuolla on tommoista niin kun vaaleeta sitten tummaa ja siis silleen ne värit on vaan upeet. Tämmöset oikein todella voimakas oranssi ja sitten tommonen kirkas sininen. Sitten siinä on toki löytyy violettia, mustaa ja tossa on vielä niin kuin toinen puolikas, siinä on samat värit, mutta tässä oikeastaan tämä näin. Kuituna aika haastava, mitä tässä on ehtinyt tätä kehrätä. Toi niin kun Tencel tekee tästä semmoisen hiukan kasvikuituisen ja niin kun liukkaan tästä kuidusta. Et ei ole semmoista, tai niin kun sitä voisi olla enempikin sitä semmoista villan niin kun tarttuvuutta. Ja ei ole ehkä semmoinen niin kun oma lempikuitu, mutta siis toki niin kun hyvin paljon mukavampaa kuin pelkkä kasvikuitu. Että mitä on puuvillaa ja muutokuituja kehrännyt, niin ne on sitten niinku todella epämukavia. Joskin siis tämä värttinä sopii mielestäni paremmin semmosille niinku kasvikuiduille ja liukkaammille kuiduille, mitä sitten tollanen roikkuva tapaus. Että tulee ehkä semmoista niinku pehmeämpää niinku tosta säikeestäkin. Joo. Mut jes. Sellaiset. Sitten mulla on tossa vielä yksi kuitu. Rapistelen tän tänne piiloon. Ja noin. Sitten tää on samalta kehräjältä hankittu. Kehräjän Stashista hankittu kuitu. Tää on French in Fiber ja BFL. Nyt on kuituja täällä niinku leijailee ympäriinsä. Tää on tämmönen niinku tumma, oikein tosi tumma. Toivottavasti värit toistuu. Nyt en kyllä niinku
itse pääse katsomaan, että näkeekö se, näyttääkö hyvältä. Mutta tässä tosiaan on värimaailma hiukan ehkä samanlainen kuin tossa, mutta tässä on niinku tämmöistä keltaista, niinku oranssia, petroolia, sitten hiukan ehkä niinku punertavaa, ruskeeta, niin kuin oikein herkullinen tämmönen tumma. Aivan ihana. En malta odottaa. Ja sitten rapistellaan täältä pois. Noin. Laitetaan sinne odottamaan. Yes. Siinä oli hankinnat ja lahja. Ja seuraavaksi voidaan siirtyä keskeneräisiin. Ja aloitetaan näissäkin. Siis kehruhommista, kun kerta oli niin kuin kuituja tuossa äsken, niin nappaan tästä matkaan. Katsotaan tuolta lähtee seikkailulle asiat. Tähänkin olisi hyvä olla niin kuin kori tai joku semmonen, mutta ne on liian pienellä pöydällä tuossa sujuvasti. Noi keskeneräiset. Mut joo, tässä tosiaan on tää roikkuva värttinä, joka sopii mielestäni niin kuin villakuiduille tai niin kuin siis eläinkuiduille ehkä parhaiten tai niin kuin paremmin kuin mitä sit kasvikuiduille tää värttinä. Ja tässä on tällä hetkellä kuitu on siis merinonailon sekoitetta, oikein kivaa kehrätä. Tää on Rouva Silmusolmun rai-rai-värissä. Ja tässä on tosiaan nyt vaan niin kuin 1/3 tästä kuidusta, osa kehrättynä tonne ja loput sitten tässä näin. Tarkoitus on kehrätä 3-säikeistä, ja vaikka mainitsin tuossa aikaisemmin, että tosiaan ketjukertaaminen on niinku se thing mulle, niin haluan testata, että miten tämmönen niinku kuitu ja tällä tavalla värjätty kuitu käyttäytyy sit semmosessa ja miten niinku kerrataan semmonen 3-säikeinen lanka, jossa niin miten kerrotaan värttinällä 3-säikeinen lanka, jossa on niin ne kaikki 3 säijettä sillä erikseen, eikä ketjukertaamalla tapahdu. Mutta semmonen, siitä tulee kyllä aika ihana. Yes. Sitten, mitäs meillä on seuraavaksi täällä muistiinpanoissa? Joo. Edellisessä jaksossa esiteltyjä asioita siirretään tuonne noin. Ja sinne lähti. Katsotaas. Täällähän tapahtuu paljon. Noin. Sitten laitetaan kuitu viereen ja sinne. Ja nyt mulla on kirjakin on tuolla alimmaisena. Otetaan tosta noin. Ja polkaillaan kirja esiin. Ja sitten täältä tosiaan esitellään. Täältä kun saan auki tän, niin esitellään täältä nämä. Näkiskään tuosta. Tosiaan nämä toivoharjusukat, mitä esittelin viime jaksossa jo, niin nämä on edenneet tässä yli kantapään. Oikeastaan siis etenemisen hitauteen on vaikuttanut justiin noi pipo, joka piti saada valmiiksi, ja sitten
tossa välipäivät meni täysin kehrätessä vihreätä Adelia Fibersin kuitua, korjedeileä, niin sitten ei hirveästi tullut neulottua, mutta kyllä ne alkaa pikkuhiljaa olemaan niin kuin siellä kärjessä ja sillä, että kyllä ne sieltä tulee hitaasti, mutta varmasti. Ja niistä tosiaan sen verran voisin sanoa, että edellisessä jaksossa tosiaan esittelin näitä. Lanka on Nurjan merinosokkia värissä Ubuntu. Ihan värin nimen takia, että valikoitunut väri, että muistuttaa tuolta niin kuin Linuxin Ubuntusta. Mut jes, siitä ei sen enempää tässä kohtaa. Ja sitten voisin tuosta kaivaa toisen, mikä oli edellisessä jaksossa jo esittelyssä. Otetaan täältä näin. Tosiaan tonttu. Täällä on nyt niin kuin puikkoja kiinni paljon, mutta hän on siis saanut vartaloa pidemmälle. Ja on siis silleen, että tänne tulee seuraavaksi taskut. Olisi neulottava ja sen takia tässä justiin nämä puikot on sopivasti kiinni. Mut jees, semmonen söpöläinen. Sekin on edistynyt jonkin verran. Toki aina sitä miettii, että tämän kokoinen työni olisi pitänyt valmistua jo aikoja sitten, mutta aina se ei mene sillä lailla, että koko ei välttämättä kerro matkan pituudesta ja matka-ajasta. Jes, sellainen. Sitten täällä on toinen sukkapari, joista toinen on valmis. Ja nämä on siis aika tumma, toivottavasti se näkyy sinne. Tässä on niinku tuollaista palmikkoa. Ja sitten on tuollaista niinku tuolla takana tommonen palmikko. Ja sitten se kantapää näyttää niinku tältä. Ja nämä tosiaan on Tiina Kuun suunnittelemalla ohjeella. Olisiko ollut Arkadian Ulla? Siis en tarkistanut, kaivoin vaan tuolta niinku harmaita aivosoluja ja arvioin, että olisiko ollut se. Ja sitten suurella itseluottamuksella vaan otin mukaan ilman tarkistamista. Ja näissä on tosiaan siis lankana, tarkistan täältä, Jalovillan oinasta ja värissä poliisi. Ja niin kun, jos ei vielä ole huomannut, niin sininen on tosiaan yksi omista ihan suosikkiväreistä, tykkään. Ja tämmöiset tummat sävyt on aivan ihania sinisessä. Niin. Lanka lähti mukaan sitten viime kesänä festareilta. Mut jes, tässä on tosiaan niin kun eka sukka valmis ja toinen sukka jo yli puolen välin. No siis kantapää on jo tehty ja sillä että sinne on niin kuin vartta enää jäljellä. Näistä tulee aivan ihanat lämpöiset hiiviskelysukat tänne kotiin, että näitä itse tehtyjäkin hyvä olla jonkin verran. Ja siis jotenkin näistä tulee vaan ihanat. Ties, sellainen. Sitten siinä oli keskeneräiset. Ja seuraavaksi voitaisiin lähteä katsomaan, mitä on suunnitteilla. Ja tietenkään nyt en täältä kirjasta katsonut, että missä välissä se on täällä
se ohje, mistä on suunnitellut aloittavani sukat. Tosiaan Kiukkulinnulla on menossa semmonen lahjalankakaal. Nyt en tarkistanut, että onko se lahjalanka vai lankalahjakal. Jompikumpi. Niin siihen ajattelin nyt, että kun sain Kiukkulinnulta lahjan, niin sitten totta kai osallistun tähän kaliin myös näillä langoilla. Ja tosiaan tästä 52 Weeks of Socksista ajattelin napata seuraavan ohjeen. Ja tosiaan 26 vervain olisi tarkoitus, näkyisiköhän se siitä. Vervain olisi tarkoitus aloittaa tästä näin. Että tähän tulee vaan ainoastaan tätä toista lankaa, mutta mun sukat on tyypillisesti sen kokoisia, että ei ole niin kuin huolta siitä, että ei tulisi toiselle käyttöön. Että todennäköisesti toinen sukkapari, niin sen saa sitten näppärästi tästä ja tästä yhdessä. Että sitten niinku siihen toiseen sukkapariin tulee sitten molempia. Mut ensin tehdään tästä nämä vervainsukat. Ja jes. Siinä oikeastaan tämän päivän asiat. Seuraava jakso tulee sitten, kun tulee semmoinen sopiva fiilis, että ei ole silleen niin kuin aikataulua tai suunnitelmaa niin kuin tuleviin jaksoihin, että täysin fiilispohjalta ja sen mukaan, että mitä on niin kuin valmistunut, näytettävää, hankintoja, niin pitkälti sen mukaan mennään. Ja ei ole mitään semmoista aikataulua, että suosittelen laittamaan kanavan seurantaan, niin sitten näet, että milloin se seuraava jakso on tullut. Mutta että ihanasti olette löytänyt paikalle ekaan jaksoon. Toivottavasti löydätte tänne toiseenkin jaksoon paikalle katsomaan näitä mun juttuja ja seuraamaan niin kun, mitä mulla valmistuu täällä. Pahoittelen alun koirien sekoilusta. Pitää vähän katsoa, että tuunko mä editoimaan pois heitä vai jätänkö heidät tänne mukaan sopivasti luomaan tunnelmaa. Mutta pitää katsoa, miltä se näyttää, kun katsoo sitä jaksoa tuossa itse, että tarviiko sille tehdä jotain. Mutta jees. Kiitos kun katsoit tänne asti ja me nähdään seuraavalla kerralla. Kiitos ja moikka!